come shake your body baby, do that conga. Hei ja hyvää joulukuun 19. päivää loppua. Lähestytään pikkuhiljaa, mutta samoilla meiningeillä jatketaan. Tänään nimittäin puhun joulu-tv-ohjelmista, koska joulunahan tulee sikana kaikkea paskaa, mikä on ihan hyvin todella hirveää, mutta samalla tosi ihanaa. Esim. Lumijukko on ihan perseestä, mutta vaan sen takia, koska se tulee niin aikaisin, että joutuu ennäs heräämään silleen herätykseen, vaan et vois katsoa sen. Tosiaan mä kyllä tiedän, miksi mä edes jaksan koskaan katsoa sitä, koska ei siinä ole mitään muuta ihmeellistä kuin se Walking in the Air-kohta. Ja senkin vois vaan katsoa YouTubesta. Mutta se ei ole kyllä sama asia. Musta on muuten ihanaa, että siinä on se eunukkikuoropoika, mikä sitä hoilaa, niin se ei kuulemani mukaan saanut yhtään pennin pyörällä siitä koko paskasta. Sitten joulupukin kuuma oli nämä, mä en kanssa oikein koskaan jaksa katsoa, vaikka se pukki on ihan symppis, mutta mua ei oikein kiinnosta semmoset äänihuulijan epävireisesti heiluttelevat kakarat, jotka soittelee sinne. Mutta mä oon kyllä aina miettinyt, että jos olisi puhelinmyyjä, niin voisiko sinne vaan soittaa silleen, osta seiska! Tekisikö näitä? Mut sitten tietenkin paras ikinä joulukalenteri on se joulukalenteri, tai siis paras joulu-tv-ohjelma, koska se oli kyllä mun semmonen oikea lapsuuden hitti. Se oli jotenkin niin kuumottava, varsinkin se alku, kun siinä näkyy niitä peikkoja. Mä en kuollaksenikaan muista niiden nimeä, mutta kun siinä näkyy niitä tauluja. Se on muistin, kun mä joskus istuin, aina kun mä olin vessassa, niin mun oli pakko pitää sitä ovea vähän auki, kun mä jotenkin pelotti, että sellainen tulee sit vessan peilistä. Ja sitten, kun mä edes muista sen pahiksen nimeä, vaikka se on mulle, tai siis oli mun lempiohjelma, on edelleen kyllä hyvin korkealla, mutta kuitenkin mä en muista sen nimeä, mutta kun se sanoi jotain tyyli pop pop. Ja sitten tuli mieleen, että kun mä luin joskus mun vauvakirjaa, sit siellä luki, että mun ensimmäiset sanat on pop pop. Selittää kyllä varmaan paljon tästä mun persoonasta. En sen tietenkään tohon liity mitenkään, on vain sattuma. Mutta mä en kyllä muista sanoksi oikeasti se hirviö, tai siis pahissiin mitään pop tai vastaavaa. Vai onko se vaan joku mun semmonen outo lapsuudesta asti tapahtunut ajatus kautta aika, avaruusvääristymä, en mä tiedä. Kertokaa, tai siis korjatkaa, jos puhun ihan omiani tässä. Syytikin niin jännityksen täytteen ja pelottavaa siis kaikkea. Se tuli uusintana tossa jokunen vuosi sitten. Mä katsoin sitä jonkun verran, mutta en niinku jokaista jaksoa. Haluaisin kyllä löytyskää sitä jostain netistä. Tekis mieli katsoa tolleen niinku muistojen verestämiseksi. Mut sit oikeastaan mä en jouluna katso oikeastaan mitään muita leffoja. Siis tuleehan sieltä kaikkea Disneyin piirrettyä ja jotain. Siis tämmösiä tosi kliseisiä jenkkileffoja, jossa kaikki sit päätyy hyvin ja joulukuusi on about niin kuin 50 metriä korkea yhtä leveä. Samoin ihmiset. Se joulu-aatto meni mulla aina pienempänä silleen, että mä heräsin aamulla ja sit mä jotain riehun siinä vähän ja sitten koristelin kuusen ja istuskelin siinä TVn ääressä vähän, jos sieltä tulisi mitään, mutta ei sieltä tullut. Ja sitten illemmalla syötiin ja käytiin saunassa ja hautausmaalla ja ei kyllä tossa järjestyksessä kuitenkin. Ja sitten jaettiin lahjat ja sitten kaikki hipelöi niitä lahjoja hetken ja sitten menee omiin huoneisiinsa jatkamaan niiden hipelöintiä. Että TVllä nyt harvemmin on mitään aikaa taikka sijaa. Mut joo, mä en tiedä, onko mä unohtanut tästä jotain tosi olennaista. Kommentoikaa ihmeessä omat lemppari joulu-tv-ohjelmanne tai inhokkinne, miten vain. Jatketaan taas huomenna. Mitä sun joulun odotukseen kuuluu? No ei kai mitään ihmeempiä. Jos mä en joulumari, sais vetää persereikä.